No niin, ja näin on Ässät Sport tauonnut Sportin voittoon. Jouka Juhola, kommentit illan matsista. No, erittäin pettynyt. Ei oikein voi muut sanoa, ei kyllä. Eka erä hyvä ja sen jälkeen taas lässähti kyllä ihan totaalisesti. No, eipä puhuta enempää pelistä, puhutaan sen sijaan siitä, että olet tehnyt 2-vuotisen jatkosopimuksen Porin Ässien kanssa. Onnittelut sopimuksesta ja mitkä tekijät saivat sinut jatkamaan täällä Ässä-paidassa? Kiitos. No, tää on ollut mulle ihan loistava ympäristö. Mä oon kehittynyt täällä mun mielestä joka vuosi ja uskon, että mä tuun edelleen kehittyä. Meillä on tässä paljon nuoria pelaajia, nälkäisiä. Mun mielestä täällä on paljon potentiaalia menestyä. Niin kuin myös Ässillä ja mulla. Eli ensi kaudella nähdään parempia, vahvempia Ässät? No, aivan takuu varmasti nähdään. Kiitokset kommentista ja onnittelut vielä jatkosopimuksesta, Jouka Juhola. Kiitos.